Terve. Tällä kertaa Matti Lankari kertookin meille sitten kahdesta suomalaisesta huippuammattipyöräilijästä. Ei muuta kuin lähdetään sinä mukaan katsomaan, minkälaisia ajatuksia Karilla on tänään. Minun kanssa ollaan tosiaan tultu tänne urheilumuseoon ja tässä on sitten Jussi Veikkasen pallopaita ja muistan vuosia sitten satun olemaan vaimoni kanssa pienellä harjoitusleirillä Sveitsissä ja silloin ajettiin niin kuin Tour de Francein tämmöinen yksi tavallaan esikilpailu eli Tour de Suisse eli Sveitsin ammattilaiskilpailu. Ja tämä etappi, jolla oltiin, niin oli Zürichjärven rannalta oli lähtö ja Jussi oli sitten Tallin bussissa ja tuli ulos ja juteltiin niitä ja näitä ja sitten oltiin Jussia kannustamassa kahdella vuoristoetapilla. Ja tällä etapin alussa oli näiden huippuammattilaisten nimikirjoitus ja siinä yhteydessä tutustuin sitten muutamaan huippuammattilaiseen sillä tavalla, että mulla sattui olla tämmöinen valkoinen teepaita ja muistan, että yksi tämmöinen hyvä lähikuva tuli, kun Lance Armstrongin hyvä luottoja ja Big Mac, no nyt tuli vähän oikosulku. No, olkoot mikä tahansa, niin vaimo otti kuvan, kun kaveri kirjoitti nimen tähän T-paidan nimen. Sitten toinen ystäväni on tietysti se Jill Karlström ja Kellun. Olen ollut sitten 3 kertaa Tour de Francessa polkemassa itse näitä etappeja ja olen sitten Kello ystävänäni on tuonut mulle Liquigas Cannondalen siellä ollessaan niin yhden kilpapyörän mulle, että mulla on sitten ollut tämmöinen tallipyörä Cannondale aikanaan. Tämä Kaskin kypärä on sitten Kellun viimeisestä vuodelta, kun hän ajoi tunnetussa Sky Tallissa ja valitettavasti sitten Kello ammattilaisura päättyi tähän Sky Talliin. Tämän jälkeen hän on sitten tehnyt mittavaa työtä ammattipyöräilyssä ja jokunen viikko sitten kun vuotta päättyi, niin hän oli siellä joukkojen johtajan ominaisuuden Israel Startup Nationin kuvioissa. Että tällaisia pieniä muistoja sitten ja Kellulta nimenomaan niin muistan parhaiten ja tämän Tour de Francein Alpe d'Huezin etapin, kovan etapin, joka lähtee tuolta Pausta ja tällä etapilla sitten tämän etapin päättyi sillä Alpe d'Huezin, niin olin sitten Kellun kanssa, vaimoni kanssa sitten heidän hotellissaan vähän iltaa istumassa. Että tällaisia tarinoita sitten näistä kahdesta huippuammattilaisista. Ja tällainen video oli tällä kertaa. Ensi viikolla sitten palaamme tänne urheilumuseoon vähän laajemmissa merkeissä. Ei muuta kuin nähdäänpä silloin. Moi moi!